Nuorin osanottaja on 15-vuotias ja vanhin on 61-vuotias ja loput siitä välissä. Tämä on tosissaan, tämä laji voi aloittaa jo 15-vuotiaana luonnollisesti ilman ajokorttia. Ja nyt täällä joku innostuu tulemaan meille tänne kehään, niin kannattaa käydä ottamassa noin Romurali Facebook-sivut seurantaa. Siellä tulee paljon tietoa myös tästä lajista ja te voitte varmasti innostua. Siellä meillä ajetaan tänään 3 alkuerää. Niissä on 10, 10 ja 9 autoa, 2 välierää ja sitten finaali, jossa on 10 autoa. Säädöstä sen verran, jota tulen kertaamaan tässä useampaan kertaankin, on se, että kuljettajilla on käytössään ykkönen ja pakki. Ja täällä VTK kastelee tätä rataa sen takia, ettei se vauhti nouse liian suureksi, vaikka se nyt nousee joka tapauksessa siellä. Eli sen takia tätä kenttää kastellaan. Kuljettajat yrittävät saada toiset liikkumattomaksi tässä lajissa luonnollisesti. Ja kun auto pysähtyy tuonne kehään, niin heillä on 1 minuutti aikaa saada se auto käyntiin. Täällä on tuomaritornissa tuomarit, jotka kellottaa, kun ne autot pysähtyy. Ja minuutin aikana heidän pitää päästä liikkeelle ja osua toiseen autoon. Sille ei ole sinänsä väliä, onko se toinen auto enää siinä kisassa mukana, kunhan osuu johonkin. Tahallinen kuskinoijalle oveen ajaminen on kielletty ja pakoilu on kielletty. Numerolla 29 juuri painostettu, auton voittanut, arvottu kuski, Hasse ajaa Ronteolla ja Hasse on 35-vuotias. Numerolla 28, 36-vuotias Tene Kemppi, Hulta Motors, autolla 262 ja Kaukalassa. Numerolla 60, Raittu, hän on 36-vuotias kuljettaja Raitalle Reisitiimistä, Toyota Corolla ja Hokemäeltä. Numerolla 84, 31-vuotias Kassu, Hulta Motors, Original Hulta. Numero 13, kisan nuorin kuljettaja, hän on 15-vuotias Kitti Paolo Junior, jonka isä on kokenut, eli hän on toisen polven romurallikuskia, Pakan AA Racing, Escort-autolla ja Orinakulassa. Numerolla 34, 38-vuotias kuljettaja Crazy James, Citronella ja täältä paikallisia kuskia Lahdesta. Numerolla 35, 30-vuotias kuskia, joka ajaa ensimmäistä kisaansa. Kuten Kitti Paolo, tämä äskeinen numero 13, myös tämä numero 35 perkaaja ajaa ekaa kisaansa. Autolla on helvetin ootteli ja hänkin on paikallisia, eli täältä Lahdesta. Ensimmäisiä kisojaan ajavat tässä siis numerolla 13, 15-vuotias Kitti Paolo Junior, numerolla 30, verkaaja, numerolla 35, 30-vuotias verkaaja, sekä numerolla 29, tämä Hasse, 35-vuotias kuljettaja. Ole valmiit auttamaan ensimmäisen alueen, olkaa hyvä yleisö. Thank you.
Eli meillä numero 13 kisan nuori kuljettaja, 15-vuotias juniori Kittipallo oli pyytänyt kisan lopettamista, että lähti kypärä pois päästä, kun hän tosissaan välieriin pääsee. Ja meidän päätuomari sen takia keskeytti tämän erään. Pallo saadaan pois. Annetaan Kittipallolle aplodit. Numerolla 83, Juki, 35-vuotias.
37-vuotias kuljettaja Jape Orimattilasta, Loud Motivation Group ja autollaan Timantti. Ja sitten isän vanhin kuljettaja, tämä numero 11 isä, eli numero 5 pappa Ikonen. 61-vuotias Ikotin, Palosaaresta, Pikiluutua ja Japanista. Numero 24, 56-vuotias Ukko Sandero, Iisalmesta, Sandero Racing Team ja Bad Autoaan. Numero 88, 32-vuotias Nenna, Lahdesta täältä ja Humppa Motorson Team ja Auto Porolla. On valmiita aloittaa toisen autojan. Olkaa hyvä yleisö. Thank you.
Siellä on vielä mukana numerolla 4, Jonne, numerolla 5, Pappa ja numerolla 24, Ukko Sandero. Eli meidän päätuomari oli, joka keskeytti tämän erän. Siellä on jotain numerolla 20, kittipallo. Kittipallo, aplauditaan, me taas tulee. Hienoa. Eli jatkamme erää 4-5 ja 24. Eli erästä 2 menee jatkoon. Aulet 4 ja 5, koska aulo 24 diskattiin 2 kertaa kuljettajan oveen ajallisesta. Eli jatkoon finaaliin numerolla 4, Jonne 22-vuotias kuljettaja Lappeenrannasta, sekä numerolla 5, Isan Rannin kuljettaja 61-vuotias Iko Pappa Ruokolahdelta. Ja Iisalmesta numerolla 24 Ukko Sandero tosissaan diskattiin kuljettajan oveen toistuvasta ajamisesta. Milloin sä oot aloittanut tämän lajin harrastamisen ja miten sä tulit aloittaneeksi? Minun 22, vuonna 22 Kouvolassa oli eka kerta mukana Lekamihemmo. Silloin minun työkaveri, poika, joka on perustanut meidän rantahakareissin tiimi, hänen iska pyysi minut mukaan. Ja sieltä mä olin sitten Lekamies jonkun aikaa, 2-3 varkaudessa. Tiimikaverit salarakensi mulle auton ja ne suostuivat ajamaan sen. Koska sä sait tietää, että sä teet tuonne kehään, jotka olekaan sitten siellä moukarivallassa samalla päivänä vai kertoo se aikaisemmin? Oliko se nyt edellisessä päivänä? Eli ne pystyy tekemään sulle auton ihan salassa, että sä et tajunnut, että sun tehdään sulle. Sattumalta teet sä itsekin sitä? Ei saavistanut. Vähän oli niinku epäilys, että jotain on meneillä, koska ei niinku, ennen kisa kuulunut tiimikavereissa mitään. Thank you.
Thank you.
ollaan valmiita aloittamaan kaksi välierää, joista kaksi kauheiten liikkunutta pääsee finaaliin. Ja sitten tosissaan finaalissa on 10 autoa. Tässä on vielä huoltoa ihan portilla. Tämä ei ole mitään uutta. Ei myöskään se, että nämä autot tuotaisiin tuolla nokkakrukeilla tuonne kehään. Sekin on ihan sääntöjen mukaista, kuten myös niin sanottu lentävä lähtö. Jos jostain syystä auto ei pysty pysäyttämään sitä autoa tuonne kehään, niin siinä tapauksessa hänen on ihan luvallista kiertää niin kauan on ympyrää, että tämä alkaa tämä erä. Myös rullakot tuolla, mitä ruvetaan näkemään nyt tässä välierissä ja finaalissa autojen alla, ne on ihan luvallisia. Ne on sellaisia pieniä rullakoita, mitä nämä kuskit laittaa, kun takapäällä alkaa maata, niin sinne on tehty tämmöinen hätäratkaisu. Ei ole ensimmäinen kerta, että huoletaan tässä portilla, tämäkin on ihan luvallista. Mutta tosiaan nyt olemme valmiit aloittamaan ensimmäisen välierän, josta kaksi kauheiten liikkunutta jatkaa finaaliin. On ensimmäisenä siinä portilla Iisalmesta asti ajamaan tullut vuonna 2022. Helsingin kisasta aloittaa kuski, onko se nyt valmis lähtemään? Numerolla 14, Sanderen kansikirjoittaja Iisalmesta. Ja niin päästään ajatellaan. Numerolla 35, Terkaaja. Numerolla 18. Thank you.
15-vuotias keskipallo juniori, joka ajaa ensimmäistä kisaansa. Ja suoraan finaaliin, erittäin upea suoritus. Takan A-reisin autoaan Escort ja Orimattilasta on tämä hurja päällä. Sekä numeroa 92, 32-vuotias Juusotus. Scrap Boy Boys on hänen tiiminsä, auto Villivarsa, ja hän sanoo, että hän on kotoisin Korsosta. Korso on oma paikkakuntansa Vantaalla. Joka tapauksessa upea suoritus molemmilta kuljettajilta, kaikilta finalisteilta. Tämä oli aika nopea välierä. Löysivät toisensa ja heillä on tällä hetkellä näitä kuljettajia. Mä kysyn aina, että Jemina on 18. Thank you.
25, 35-vuotias Jussi Crazy-Brothers, Malmin Jämäjaksoni, hän ajoi viimeisessä Malmin lentoasemalla täällä samalla autolla ja täältä paikallinen lahtolainen kuljettaja. Sekä numerolla 18, Henkka, 27-vuotias Ultomotorsin ja kuljettaja Asikkalasta, Petti Pitkä tuossa autollaan. Ja kolmanneksi joutui taipumaan ilman finaalipaikkaa, live-haastattelussakin ollut Atte, joka ilmeisesti liian kauan laittoi siellä niitä kenkiä jalkaa. Te ette ottanut sivuja seurantaa, että arvoita, että hylkää silloin. Eli iso mahdollisuus on voittaa seuraava kuampareita. Mä tuun sinne. Moikka! Kuka sä haluaa olla arvoa? Arto täältä. Sinä. Mikäs sun nimi on? Peppi. Moi Peppi. Kuinka vanha sä oot? 8. 8 vuotta. Et sä varmaan yksin täällä ole? En oo. Okei. Onks sulla ollut kiva? Tiedät sä, nyt sä saat tehdä jonkun tosi onnelliseksi. Se saa 100 euroa, kun sä nostat sen lapun sieltä, vaikka sä nostat sen omasta. Toivottavasti se sun jonkun kapkeen kanssa sä oot täällä. No niin, nyt mä nostan näin. Ja nyt sä laitat käden sinne ja nostat mulle yhden lapun. No niin, katsotaan, kenet Peppi on valinnut voittajaksi. Eini Kivelä. Kivelä. Eini Kivelä, tulepas, Peppi on arvonut sut 100 euron voittajaksi. Saat kiittää tätä onnetarta, joka nosti sun lapun siihen. Niin, hän on Peppi. Ja tässä on sulle 100 euroa, onneksi olkoon. Aplodit sulle, kiitos. 55. Kimi Kylliäinen, numerolla 54. Joni Huotarinen, numerolla 4. Jonne, 22-vuotias kuljettaja, numerolla 2. Samanen Kai, 35-vuotias kuljettaja. Thank you.
61-vuotias kuljettaja Ruokolahdelta. Viidenneksi hallitseva Suomen mestaruus kakkonen Kai Samanen, 35-vuotias kuljettaja. Kuudenneksi numerolla 54 Joni Hyötarinen. Seitsemänneksi numerolla 4 Jonne, 22-vuotias kuljettaja. Kahdeksanneksi numerolla 18 Henkka, 27-vuotias kuljettaja. Yhdeksänneksi numerolla 84 Kassu. Ja kymmenenneksi numerolla 55 Kimi Kylliäinen. Onneksi olkoon Jussi finaalin voitosta, lahtelainen kuljettaja. Oma kotikisa ja voitto.